ottaa tainia sieltä ylältä, kato, niin se on ihan eri juttu. Nostatko sä näin korkealle vai otatko sä tästä? Silloin se työ on niinku helpompaa. Tällä viljelyalueella kasvatetaan myös lisenssituotteita, eli kotimaassa lisätty ja kasvatettu Enle Summer -tuoteperheen uusi lajike Summer Crush, joka tulee keväällä 2019 markkinoille. Ilona -tuoteryhmä, eli Ilonat kertovat tarinoita taimista, jotka haluavat tehdä hyvää. Ja näitä löytyy yksityisen puutarhamyymälän puolelta ja vuosittain sitten kerätään tietty senttimäärä sivuun myydyistä taimista ja kuluttajat voi sitten äänestää, että mihinkä kohteeseen käytetään sitten tähän kerättyjä rahoja, ja kohteet vaihtuu vuosittain. Eli tällä peltoalalla avomaan lisäystoiminta, taka-alalla siemenkylvöjä ja tässä edessä nyt sitten kesäpistokkaita, jotka on juurrutettu ihan oikeaan peltomaahan ja sitten vähän sivumalla vielä keväällä laitettuja talvipistokkaita. Eli tässä useampaa lisäysmenetelmää tällä peltolla käytetään.